en pitäisi mahdottomana, että siellä on ollut tämmöisiä jo kuivuneita jokia. Ja kyllähän minusta niin Raamatusta tulee sellainen mielikuva, että kyllä tämä Edenin puutarha ihan täällä maan päällä on ollut. Tervetuloa Pääkallopaikalla podcastin pariin. Se käsittelee kristinuskoa, sen historiaa ja nykypäivää. Olen saanut vieraakseni tähän ohjelmaan filosofisti Heikki Hynnisen. Keskustelen hänen kanssaan tunnetuista Raamatun kertomuksista, tutkijoiden näkemyksistä, Jeesuksen historiallisuudesta ja uskosta yleensä. Heikin esittämät näkemykset ovat hänen omiaan, eivätkä ne edusta mitään kirkkokuntaa. Tämän podcastin tarkoitus ei ole käännyttää ateisteja uskovaisiksi, eikä uskovaisia ateisteiksi, vaan ennemminkin herättää ajatuksia ja keskustelua aiheesta. Lopulta jokainen valitsee itse mihin uskoo. Koska tämä podcast käsittelee kristinuskoa, halusin ottaa siihen mukaan Raamatun tunnettuja kertomuksia sekä vanhasta että uudesta testamentista. Osalla nämä menevät joskus sekaisin, he eivät aina muista kumpi on kumpi. Joten tässä yksinkertainen vinkki sen muistamiseen. Vanhan testamentin tapahtumat kertovat ajasta ennen Jeesusta ja uusi testamentti alkaa puolestaan Jeesuksen syntymästä. Otin mukaan muutaman tunnetun kertomuksen. Emme mene tarinassa aivan alkuun, eli aivan sinne maailman luomisen saakka kuin ihan lyhyesti. Eli maa luotiin 6 päivässä ja 7. Jumala lepäsi. Tässä on syy 7-päiväiseen kalenteriviikkoon ja siihen, miksi lepopäivä tulisi pyhittää. Aloitamme ensimmäisen tunnetun kertomuksen kauniista puutarhasta, jossa virtasi äärimmäisen kaunis joki. Se kasteli puutarhan ja sieltä lähtiessään haarautui 4 joeksi. Nuo 4 muuta jokea olivat Pison, Gihon, Tigris, Eufrat. Puutarhan nimi oli Eden. Herra loi ihmisen maan tomusta ja asetti hänet asumaan puutarhaan, sitä viljelemään ja varjelemaan. Hän teki ihmisen kaltaisekseen, omaksi kuvakseen. Tuo ihminen sai nimekseen Aatami. Mitä muuten Heikki ajattelet siitä, kun Herra teki ihmisen omaksi kuvakseen? Tarkoitetaanko sillä enemmänkin hengellistä puolta kuin ihmisen konkreettisia kasvoja? Kysyn tämän lähinnä siksi, koska olen kuullut sanottavan, että jos koirat osaisivat piirtää, ne piirtäisivät koiran näköisiä jumalia. Ihan aluksi, ennen kuin mennään näihin itse kertomuksiin sen syvemmälle, niin haluan valottaa joita omia tämmöisiä Raamatun tulkintamalleja, mitä mua on. Eli eikä on tämmöinen minä lähden siitä, että Raamattu on luotettava, mutta se ei ole joka kohdassa aivan kirjaimellisen erehtymätöntä. Eli minä ajattelen, että Raamatun auktoriteetti tulee se yleisestä luotettavuudesta, eikä niinkään siitä, että se on joka kohdassa kirjaimellisen erehtymätön. Koska on sitten olemassa fundamentalistinen Raamatun tulkintamalli, joka lähtee siitä, että Raamattu on joka kohdissaan täysin erehtymätöntä, ja sitten on tämmöinen liberaalinen tulkintamalli, jossa lähdetään siitä, että Raamattu on vaan kokoelma myyttejä ja legendoja, vailla historiallista pohjaa, niin oma kantani on tässä välissä tämmöinen konservatiivinen tulkintamalli, eli minä lähden siitä, että Raamattu on yleisesti luotettava ja arvovaltainen, mutta sitten kuitenkin meidän pitää tapauskohtaisesti miettiä, miten erehtymätöntä ja historiaan palautuvaa se on, ja minä ajattelen näistä Genesiksen nämä 11 ensimmäistä lukua, niin ne on perustavan tärkeitä meidän kristilliselle uskolle, mutta ne on vähän myyttisempää kerrontaa, mikä ei ihan suoraan palaudu reaalihistoriaan sellaisenaan. Tämä tiedoksi niille, joille nämä asiat ei ole niin tuttuja. Ja sitten haluan korostaa, että jos kuulija on mun kanssa tästä eri mieltä, niin se on sallittua, että minä en ole sotimassa ketään vastaan tässä. Sitten tuohon kysymykseen, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, niin mun mielestä se Jumalan kuvaksi luominen ei tarkoita niinkään tätä fyysistä olemusta, vaan se, että ihminen on luotu persoonaksi, jolla on käsitys, itsetietoisuus ja vapaus. Ja tämä on se Jumalan kuva meissä. Jumala on persoona ja hänellä on vapaus. Ja tuohon, että
Vanhassa testamentissa toisaalla kielletään tekemästä Jumalasta mitään kuvaa, eli tämäkin vihjasi, että Jumala ei ole niin kuin ihmisen näköinen fyysisesti, vaan häntä ei voi kuvata millään inhimillisellä kuvalla, koska hän on Jumala. Palaan vielä tuohon Genesis-termiin, jota käytit hetki sitten, että kertoisitko vielä vähän, mitä sillä termillä tarkoitetaan? Niin, eli Genesis on siis tämän ensimmäinen Mooseksen kirjan tämmöinen latinankielinen nimi, ja eikä se kuva käsittääkseni tarkoittaa alkua tai alkukohtaa. Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa kerrotaan meidän uskon kannalta ihan perustavat tapahtumat. Eli siis tarkoitetaanko sillä näitä ensimmäisiä Mooseksen kirjoja? Eli kun Mooseksen kirjojahan on niin 5 Mooseksen kirjaa, eli Genesis on se ensimmäinen Mooseksen kirja, sitten toinen on Exodus, Leviticus, Numericus ja Deuteronomium muistaakseni. Eli eikä tämä Genesis on siis se kun Raamattu alkaa ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, niin se on se latinankielinen nimi sille ensimmäiselle Mooseksen kirjalle. Aivan, jatketaan kertomusta eteenpäin. Myöhemmin Aatami sai seuraa, kun Herra loi Eevan tämän kylkiluusta. Ihmiset elivät Edenissä onnellisesti ilman tuskia ja kuolemaa. Jumala oli heidän kanssaan. Mutta missä tämä Edenin puutarha tarkalleen ottaen sijaitsi? Heikki, voidaanko sitä jotenkin paikallistaa? Eikä ainakin, kun tuossa mainittiin niitä jokien nimiä, Eufrat, Tigris ja nämä, niin yksi mahdollisuus olisi sijoittaa sitä jonnekin tuonne Mesopotamiaan päin, eli nykyisen Irakin alueelle. Mutta sitten itse en pitäisi niin tarkoituksenmukaisena löytää sillä nyt ihan niin tarkkaa sijaintia, koska sitten se on kuitenkin vähän hämärän peitossa, että missä se tarkalleen ottaen oli. Ja itse haluan tuoda tässä sellaisen näkökulman myös, että itse olen leikkinyt ajatuksella, että tämä Edenin puutarha voisi olla ihan vaan mielentila, missä ensimmäinen ihminen on ollut ennen lankeemusta. Teologit arvelivat ennen, että se olisi ollut Korkeavuoren laella maapallon turmeluksen ulkopuolella ja toiset taas päättelivät sen ollen kuussa tai jossain sen lähettyvillä, mutta mitä se itse Raamattu sanoo tähän? Voidaanko sieltä löytää tarkka maantieteellinen sijainti? Mooseksen ensimmäisen kirjan niin ikään ensimmäinen luku kertoo, että se oli Viljavalla alueella, että Piison kiersi koko Havilan maan ja siellä oli kultaa, Gihon taas kierti Nuubian maan, Tigris virtasi Assurin editse ja 4. oli Eufrat. Nykyisen Irakin alueella virtaa 2 jokea, jotka laskeutuvat Persian lahteen, ja tähän Heikkikin jo hetki sitten jo viittasi, ja niiden nimet ovat juuri Eufrat ja Tigris. Sen sijaan Pison ja Gihon jokia ei tällä alueella tunneta. Vai tunnetaanko? Nimittäin uusien satelliittikuvien ansiosta tutkijat ovat voineet nähdä alueella 2 kadonneen joen jäljet, ja ne myös risteytyvät Eufratin ja Tigriksen kanssa. Joten voisiko silloin sitten olettaa, että nuo joet olisivat juuri Piihon ja Gihon, jotka sitten ovat vuosituhansien aikana kuihtuneet? Miltä tämä, Heikki, sinun mielestä kuulostaa? Onko mahdollista, että Eden olisikin sijainnut maan päällä? En pitäisi mahdottomana, että siellä on ollut tämmöisiä jo kuivuneita jokia. Ja kyllähän muusta niin Raamatusta tulee sellainen mielikuva, että kyllä tämä Edenin puutarha ihan täällä maan päällä on ollut. Mehän ei tiedetä, miten laaja maantieteellinen alue se sitten on ollut. Se on kuvattu tämmöiseksi puutarhaksi tai paratiisiksi, missä kasvaa puita, jossa on kaikenlaisia hedelmiä. Että en nyt oikein usko, että se kuussa ainakaan on sijainnut se edetkö. Jos se on ollut konkreettinen paikka, niin se on sijainnut maan päällä, jos todennäköisesti just tuolla Mesopotamian tienoilla, eli nykyisen Irakin alueella. Ja on myöskin sanottu, että paratiisi sijaitsi sellaisessa paikassa, jonne ensimmäinen ihmisasutus ilmaantui. Ja tämä Eden, se oli siis lumoavan kaunis puutarha, jossa eläimet elivät sulassa sovussa keskenään. Ne eivät syöneet toisiaan ja ihmiset olivat kuolemattomia. Tämä varmasti herättää kysymyksen siitä, miksi näin ei ole enää. Miksi emme voi kaikki elää siellä yhä tänäkin päivänä? Raamatun mukaan Aatamilla ja Eevalla oli Edenissä lupa syödä kaikkia puiden hedelmiä, paitsi yhden puun hedelmiä.
Hyvän ja pahan tiedon puu kasvoi keskellä puutarhaa. Se oli ainoa puu, josta ei saanut syödä. Sinä päivänä, jona sinä siitä syöt, olet kuoleman oma, kuului Jumalan käsky Aatamille. Muiden puiden hedelmiä oli tarjolla pilvin pimein. Eräänä päivänä Eeva kohtasi puhuvan käärmeen. Käärme houkutteli Eevan syömään hyvän ja pahan tiedon puusta. Hän vakuutti, ettei Eevalle tapahtuisi mitään pahaa, vaan päinvastoin Eevasta tulisi Jumalan kaltainen. Eeva söi puusta, kertoi siitä Aatamille ja suostutteli myös Aatamin syömään siitä. Jos olet joskus kuullut sanonnan kielletystä hedelmästä, niin se on peräisin juuri tästä tarinasta. Tämä hedelmä on kuvattu usein omenaksi, mutta Raamattu ei kerro, oliko se omena vai ei. Siinä puhutaan ainoastaan hedelmästä. Kun Aatami ja Eeva olivat syöneet hyvän ja pahan tiedon puusta, he saivat tiedon hyvästä ja pahasta. He myös huomasivat häpeävänsä alastomuuttaan. He tekivät itselleen vaatteet viikunan lehdistä ja kietoivat ne vyötäröilleen. He kuulivat Jumalan lähestyvät askeleet, säikähtivät ja piiloutuivat pensaikkoon. Jumala kysyi, miksi he olivat piilossa. Aatami kertoi pelkäävänsä ja olevansa alasti. Jumala kysyi, olivatko he syöneet hyvän ja pahan tiedon puusta. Aatami myönsi syöneensä siitä, mutta hän syytti tästä Eevaa, koska tämä oli houkutellut hänet syömään. Eeva puolestaan syytti käärmettä. Syyttelyt eivät kuitenkaan auttaneet heitä kumpaakaan, sillä rangaistuksena oli karkotus Edenistä. Myös käärme sai rangaistuksen. Se tulisi matelemaan vatsallaan ja syömään tomua niin kauan kuin eläisi, ja ihminen tulisi iskemään käärmeen pään murskaksi. Käärme puolestaan iskisi ihmistä kantapäähän. Aatami saisi jatkossa raataa otsahiessä elantonsa eteen, kunnes hän tulisi jälleen maaksi. Maan tomua sinä olet, ja maan tomuksi sinä palaat, Jumala sanoi Aatamille. Eeva tulisi synnyttämään hänen ja Aatamin lapset valtavissa tuskissa, ja hän tulisi olemaan nainen, jota mies pitää vallassaan. Herra valmisti Aatamille ja Eevalle vaatteet nahasta, ja sen jälkeen he joutuivat lähtemään. Kun he lähtivät, Jumala asetti puutarhan eteläpuolelle kerubit ja salamoivan loimuavan miekan vartioimaan elämän puulle johtavaa tietä. Tämä oli kertomus syntiin lankeamuksesta, jonka seurauksena myös kuolema tuli Aatamin ja Eevan osaksi. Kristinuskon mukaan se on periytynyt heiltä meidän sukupolven saakka ja tulee periytymään myös meidän jälkeläisille aina tuomion päivään saakka. Jos joku ei tiedä, mitä tuomion päivällä tarkoitetaan, niin en vielä paljasta sitä tässä kohtaa, koska palaamme siihen myöhemmissä jaksoissa. Mutta Heikki, mitä sinä ajattelet syntilankeamuksesta ihan niin kuin noin yleisesti? Tässä syntilankeamuskertomuksessa olennaista hahmottaa se, että sen tarkoitus on kertoa tarina siitä, miksi tämä meidän elämä on tällaista kuin se on. Kun totesit, että miksi me ihmiskuntana ei olla tämmöisessä kauniissa, ihanassa Edenissä, miksi meihin on periytynyt sitkeä taipumus tehdä syntiä, miksi elämä on tämmöistä raatamista, miksi lapset pitää synnyttää kivulla. Eli perusta lähden avaamaan tätä siitä, että se hyvän ja pahan tiedon puu olisi siis Jumala istuttanut sinne Edenin puutarhaan, ja tämä hyvän ja pahan tiedon puu on symboli minun mielestä niin kuin kiusaukselle. Eikä on hyvä hahmottaa se, että synti on jotakin sellaista, jossa tehdään vastoin Jumalan tahtoa. Jumala asetti Aadamille ja Eevalle ehdon, että siitä ei saa syödä. Ja Jumala asetti ihmisen tavallaan semmoisen testiin, jossa hän testasi sitä, onko ihminen uskollinen hänelle vai ei. Koska Aadamilla ja Eevalla ei siis ollut perisyntiä, eli he olivat täysin synnittömiä ajatusten, tekojen, motiiviensa kaikkien suhteen. He olivat viattomuuden tilassa. Heidän tahtonsa oli vapaa. Eli kun he tai Jumalan käskyn, niin he teki sen todella vapaasta tahdosta. Sitten tämä puhuva käärme on paholaisen, eli saatanan symboli. Eli kristityt on vanhastaan tykännyt ajatella, että jostain syystä Jumala antoi paholaiselle luvan mennä sinne Edenin puutarhaan ja vietellä ihmistä pahaan. Ja
ensin tämä paholainen toteaa ihmiselle, että onko Jumala todella sanonut. Eli eikä paholaisen strategia oli silloin ja on yhä kyseenalaistaa ensin se, että onko Jumala sanonut jotain. Ja sitten paholainen valehteli Eevalle, että siitä ei kuole siitä puun syömisestä, tai hedelmän syömisestä, vaan ihminen tulisi olemaan niin kuin Jumala, eli ihminen tulisi tietämään hyvän ja pahan. Eikä tämäkin on paholaisen yksi strategia nykyäänkin, eli korottaa ihmistä, valehella, että ihminen saavuttaa jonkun korkeamman tason. Ja kun tavallaan Aadam ja Eeva, kun söi siitä hyvän ja pahan tiedon puusta, niin siinä kuvataan sitten sitä, että heidän silmänsä avautuivat. Ja ne silmät, mitkä avautui heillä, oli niin kuin että he pystyivät näkemään, erottelemaan hyvän ja pahan toisistaan. Ja heidän ensimmäinen kokemuksessa oli, että he alasti. Eli tämä on tavallaan syntiinlankeemuksen se perustava piirre, mikä meissä on nykyäänkin. Eli meissä on kokemus siitä, että meissä on jotakin vialla. Meissä on joku tämmöinen tahra, mikä ei lähde mitä me ei itse saa pois. Ja ihminen joutui piiloutumaan Jumalalta. Ja syntiinlankemus aiheutti senkin, että ihmisessä tapahtui semmoinen muutos, että ihminen ei pystynyt enää pitää muistaa, että Jumala oli täysin pyhä, tai on täysin pyhä, niin ihminen ei pystynyt enää olemaan Jumalan läsnäolossa ilman tunnetta tuomiosta. Kuten todettua, niin Aadam syytti Eeva käärmettä, mutta Jumalalle nämä verukkeet ei mennyt läpi. Syntilankeemuksella oli dramaattisia seurauksia ihmiselle, koska paholainen ei täysin valehellut siinä, että ihminen tuli tuntemaan toki hyvän ja pahan, mutta samalla paha sai ihmisestä niin kuin otetta. Ihmisen periytyy tämä perisynti, mikä meissä on nykyäänkin. Ja ihmisen ja Jumalan välille tuli myös jonkinlainen pysyvä tämmöinen jännite. Ja paholainen, eli käärme, sidottiin ihmiseen, ja Jumala antoi lupauksen, että vaimon siemen iskee sen käärmeen pään murskaksi. Ja vanhasta on ajateltu, että vaimon siemen tarkoittaa Jeesusta, eli Messiasta, joka sitten kukistaa paholaisen, mutta Jeesus naulitaan kuin ristille. Tämä syntilankemuskertomus on perustavan tärkeä kristiuskolle, koska se asettaa sen asetelman, että me ollaan syntisiä Jumalan edessä. Ja siitä avautuu sitten tämä myöhemmin Uudessa testamentissa tuleva sanoma, että Jeesus ristillä sovittaa sen tahran, mitä me ei itse saa pyyhittyä sieltä pois. Kierro kuin käärme on ainakin minulle hyvinkin tuttu ilmaisu, ja saatamme nimittää jotain ihmistä käärmeeksi, vaikka tiedämme, ettei kyse ole todellisesta käärmeestä. Niin onko siis myös paratiisin käärme tämmöinen symbolinen vertauskuva paholaiselle? Vanhasta ajateltu, että se puhuva käärme tarkoittaa nimenomaan paholaista, eli se käärme on vain nimitys, tapa kuvata se paholainen. Aadam ja Eeva ei olisi ominpäin rikkoneet Jumalan tahtoa syömällä hyvän ja pahan tiedon puusta, mutta paholainen tavallaan houkutteli heidät siihen. Ja tämä voi olla se, että ihminen ei ollut itse täysin syypää siihen lankeemukseen, saattaa olla syy, miksi Jumala oli näinkin armollinen. Eli Jumala ei tuhonnut ihmistä, mutta ihmisen elämänlaatu vaan huononi. Ajatuksia, joita nyt itsellä on tässä nyt herännyt tähän mennessä, niin jos nyt yrittää ajatella vaikka niin kuin ihan loogisesti sitä, että miten nyt voi olla mahdollista, että toi Aatamin ja Eevan teot vaikuttaa meihin yhä tänäkin päivänä, niin tietysti jos sitä koittaa jotenkin loogisesti miettiä, niin tietysti periytyväthän geenivirheetkin sukupolvelta toiselle, ja sitten jos ajatellaan vielä muutosta tajunnan tilassa ja laajentunutta tajunnan tilaa, niin se muistuttaa kyllä todella paljon psykedeellisten aineiden, kuten huumaavien kasvien nauttimista. Tosin syntilankemuksessa puhutaan hedelmästä, mutta kasvi ja hedelmä, ne nyt ovat melko lähellä toisiaan. Ja mitä sitten Aatamin ja Eevan alastomuuteen ja siihen liittyvään häpeän tunteeseen tulee, niin meidän länsimaisten ihmisten unissahan alastomuusunet ovat hyvinkin yleisiä, eli unet, joissa meidät yllätetään niin sanotusti housut kintuissa julkisella paikalla. Kuka ties, nämä unet ovat eräänlainen jäänne Aatamin ja Eevan ajoista. Ja sitten jos ajatellaan tätä tarinaa, niin onhan siinä myös vahva opetus, kun ajattelee, että Aatamilla ja Eevalla oli lupaa syödä vapaasti aivan kaikista puista paitsi yhdestä, joten totta kai he menivät syömään juuri siitä.
Voisiko tätä ajatella vaikkapa niin, että jos lapsille sallitaan 100 asiasta 99 ja heiltä kielletään yksi, niin voisi sanoa, että on melko varmaa, että he menevät tekemään juuri sen yhden ainoan kielletyn asian. Hei, joku voisi hyvin kysyä, että miksi puu oli laitettu sinne niin houkuttelevasti esille, jos siitä ei kerta ollut lupaa syödä. Ehkä tässä on kyse juuri siitä vapaasta tahdosta, josta olemme keskustelleet aikaisemmin. Eli Aatomin ja Eevan täytyi saada päättää itse, syövätkö he siitä puusta vaiko ei. Kun Eeva meni syömään puusta ja Aatomi seurasi perästä ja teki siis samaan, niin entäpä jos Aatomi teki sen rakkaudesta Eevaa kohtaan. Eli kun Eeva söi hedelmän, niin Aatomi tiesi Eevan olevan tuhon omaa, eikä hän halunnut naisen joutuvan turmelukseen yksin, ja niinpä hän päätti seurata Eevaa perässä. Millaisia ajatuksia tällainen teoria, Heikki, sinussa herättää? No, en ihan syttys tuolle teorialle. Mun mielestä ennemminkin on niin, että Aadam ja Eeva oli niin kiinteästi yhtä, että heidän piti langetakin yhdessä. Ja tavallaan ja siinä kuvataan, että vasta kun he kumpikin oli syönyt sitä hedelmästä, niin heidän kummankin silmät sitten avautui. Eli kyse oli enemmänkin siitä, että Adam vaan usko vaimoonsa, usko hyvää vaimostaan. Minä vaan haluan, että kuulijan on tavallaan hyvä hahmottaa se, että nimenomaan tämä tarina syntiin lankeemuksesta on perustava lähtökohta kristilliselle uskolle, koska tässä valotetaan sitä, että mikä meni pieleen ja mikä meissä on vialla. Ja myös myöhemmin Raamattu kertoo, mikä ratkaisu tähän ongelmaan, mikä tämä syntiinlankemus aiheutti. Eli jos kuulijakin miettii vaikka sitä, että miksi minun elämä on niin vaikeaa, tai miksi minä olen jotenkin näin synnin turmelema, niin se johtuu siitä Aadam ja Eevan lankemuksesta, jonka seuraukset ovat periytynyt sitten meille. Että jos kuulija kokee tämmöistä kurjuuden tunnetta, niin me haluamme lohduttaa, että se on meille kaikille ihmisille yhteistä. Jos ajatellaan vielä, että Edenin puutarha oli täydellinen paratiisi ennen syntiin lankeamusta, niin entäs sitten itse ihminen? Oliko sitten ihminen täydellinen? Sillä jos ihminen oli täydellinen, niin miksi hän sitten kuitenkin lankesi? Kuten sanottua, niin tämä Edenin puutarha, että jos on ollut konkreettinen paikka täällä maan päällä, niin on tärkeää muistaa, että se Edenin puutarha voi mieltää myös semmoiseksi pyhäköksi, jossa Jumalan läsnäolo niin kuin asuu. Eli mulla on sellainen näkemys, että siitä Edenin paratiisista ei tehnyt paratiisia niinkään edes ne kaikki kauniit puut ja muut semmoiset, vaan Jumalan läsnäolo asui siellä. Se oli kuin pyhäkkö, missä Jumala oli läsnä koko ajan. Ja sen takia siellä oli autuasta. Ja sen takia minä pitäisi täysin mahdottomana sitä, että Edenin puutarha voi symboloida myös ihan sellaista mielentilaa, jossa ihminen on jatkuvasti Jumalan läsnäolossa. Jumala ei luonut ihmistä niinkään täydelliseksi, vaan enemmänkin semmoiseksi, joka voi mennä kohti täydellisyyttä. Kirkkoisä Irenaassa esitti näin, että tämä Aadam ja Eevan lankeemus oli ikään kuin semmoinen lapsellinen temppu, koska Aadam ja Eeva oli kuin lapsen tasolla. Ja Irenaeus ei nähnyt tätä syntilankemusta niin hirveänä kapina-osoituksena, vaan semmoisena lapsellisena temppuna, mitä ihminen uteliaisuuttaan teki. Ja sitten kun ihminen rikkoi Jumalan tahtoa, niin kun ihminen karkotettiin tästä Edenin puutarhasta, niin se tarkoittaa sitä, että ihminen samalla karkotettiin Jumalan jatkuvasta läsnäolosta. Eli Raamatussa sitten näkyy, että Jumalan läsnäolosta tulee sitten sen jälkeen paljon välähdyksen omaisempi ja tilapäisempi asiantila. Ja tämä Jumalan täydellinen jatkuva läsnäolo on vähän semmoinen, että se palautuu vasta sitten siellä tulevassa maailmassa, siinä Jumalan valtakunnassa, missä kaikki on saatettu taas kuntoon. Ja sitten jos vielä mennään tuohon itse kertomukseen, niin kun Aatami ja Eeva menivät syömään kielletty puun hedelmästä, niin samalla he rikkoivat selvää kieltoa, mutta kerrotaan, että samalla he saivat kuitenkin tiedon, eli tiedon hyvästä ja pahasta. Tietyissä okkultisissa salaseuroissa Luciferia palvotaan valon tuojana, sillä heidän mukaan juuri Lucifer oli se, joka antoi ihmiselle tiedon ja joka sitten mahdollisti myöhemmin muun muassa teknologian. Mitä sinä, Heikki, ajattelet tällaisesta?
Paavali kirjoittaa toisessa korintilaiskirjassa, että paholainen tekeytyy valkeuden enkeliksi, eli paholainen yrittää tekeytyä tämmöiseksi ihmiskunnan hyväntekijäksi ja valon tuojaksi, vaikka hän todellisuudessa on vastuussa tästä kurjuudesta viime kädessä. Me ei koskaan pidä uskoa paholaista sitä, että se haluaisi auttaa meitä tai millä tavalla viedä meitä eteenpäin. Että se on kaikki pelkkää petosta. Kaikki paholaissa perustuu valheeseen. On hyvä tiedostaa, että se on valheen isä ja me ei pidä uskoa sitä, vaikka se väittäisi olevansa mikä valontuoja tahansa. Olet usean kertaan sanonut, että ihminen kokee paratiisista karkotetun ikävää ja ihan tieteellisestäkin näkökulmasta katsottuna näyttää siltä, että ihminen on maapallon ainoa laji, joka ei tavallaan kuulu tänne. Olemme tehneet tänne täysin keinotekoiset olosuhteet, jos ajatellaan ihan vaikka nämä rakennukset, katuvalot, kaupungit, YMS. Ja olemme aina katsoneet ylös tähtiin kaipausta tuntien, aivan kuin kotimme olisi tuolla jossain kaukana. Mutta mitä tiede sanoo Edenin puutarhasta? Tutkijoiden näkemys aiheeseen on huomattavasti tylsempi. Osa heistä uskoo, että Edenin kertomus on jonkinlainen muunnelma kansasta, joka pakeni kuivuutta Saharasta. Se oli ennen hyvin kostea paikka, joka kuitenkin aavikoitui reilut 6000 vuotta sitten, jolloin ihmisten oli pakko lähteä sieltä. Se, mitä todella tapahtui Edenissä aikoinaan, sen me jätämme uskon asiaksi. Tämä oli Pääkallopaikalla podcast. Kiitos kun kuuntelit.